Daily Finnish. Opi arjen suomea joka päivä. No niin, Anna. Tämä on viimeinen päivä meidän omassa kodissa. Aloitetaan loppusiivous rauhassa. Tyhjä huone näyttää nyt todella oudolta. Vielä eilen tämä oli täynnä meidän tavaroita. Tänään tässä ei ole enää mitään. Tiedän. Tämä on aina vähän haikea hetki. Mutta meillä on tärkeä työ tehtävänä, ennen kuin Pirjo tulee tarkastukseen. Saanko kysyä yhden asian ennen kuin aloitamme? Mitä loppusiivous tarkalleen tarkoittaa? Loppusiivous on se iso siivous, jonka tehdään ennen muuttoa pois. Loppu tarkoittaa lopullista vaihetta, eli viimeistä siivousta tässä asunnossa. Ymmärrän. Eli tämä ei ole tavallinen viikkosiivous. Tämä on paljon perusteellisempi. Juuri niin. Perusteellinen tarkoittaa, että teemme työn hyvin huolellisesti. Aina pienetkin kohdat, kuten ikkunan kulmat ja uunin sisus. Miksi tämä on niin tärkeää? Vähennetäänkö meiltä rahaa, jos joku kohta jää pesemättä? Voi olla. Jos asunto ei ole siisti, vuokranantaja voi vähentää rahaa meidän vakuudestamme. Vakuus on se raha, jonka maksoimme silloin, kun muutimme tänne. Aivan takuuvuokra. Sen pitäisi tulla takaisin meille, kun lähdemme. Tismalleen. Mutta se palautetaan vain silloin, kun asunto on samassa kunnossa kuin alussa. Siksi loppusiivous on rahan arvoinen työ. Selvä. Minulla on 6 viikkoa aikaa muuttoon ulkomaille, ja jokainen euro on tarpeen siellä. Otetaan tämä tosissaan. Niin. Mutta pidetään myös pieniä taukoja ja juodaan välillä kahvia termarista. Tämä päivä saa olla rauhallinen, vaikka raskas. Kiitos. Mistä huoneesta aloitamme? Mennään keittiöön ensin. Keittiö vie eniten aikaa, ja siellä on uuni, joka pitää puhdistaa kunnolla. Selvä. Mennään keittiöön. Otan kumihanskat mukaan. Antti, mikä tämä neste on? Pulloon on kirjoitettu sana puhdistusaine. Hyvä kysymys. Puhdistusaine on neste tai pulveri, joka auttaa pesemään likaiset pinnat. Aine tarkoittaa tässä yhteydessä jotain ainetta tai liuosta. Voinko käyttää tätä uunin sisällä? Vai onko uunille oma erityinen aine? Tämä toimii hyvin myös uuniin. Suihkutat sitä uunin sisäpinnoille, odotat noin 15 minuuttia ja sitten hankaat sienellä. Hangata. Mitä tuo verbi tarkoittaa? Se kuulostaa minulle uudelta sanalta. Hangata tarkoittaa, että hieroo pintaa edestakaisin sienellä tai harjalla, jotta lika lähtee pois. Esimerkiksi, minä hankaan uunin pohjaa. Ahaa. Eli pieni voima
ja toistuva liike. En vain pyyhi kerran, vaan hangaan monta kertaa. Juuri niin. Uunin pohjalla on usein paljon rasvaa. Rasva on se ruskea, tahmea kerros, jonka ruoka jättää uuniin. Sieltä näyttää tulevan jo nyt aika paljon rasvaa. Tämä vie hetken aikaa. Sillä välin minä tyhjennän jääkaapin. Tyhjentää tarkoittaa, että otan kaiken pois. Sitten pesen kaikki hyllyt erikseen. Pitääkö jääkaapin olla auki, kun lähdemme? Kyllä, ehdottomasti. Jääkaappi sammutetaan ja jätetään ovi auki, jotta sinne ei muodostu hometta. Home on se vihreä tai musta, joka kasvaa, jos paikka on suljettu ja kostea. Hyvä, että kerroit. Kotimaassani jätetään yleensä kiinni, joten tämä on minulle uusi asia. Suomessa tämä on aina sama tapa, kun muutetaan pois. Liesi pyyhitään myös huolellisesti, erityisesti levyjen ympäriltä. Liesi ja hella. Ovatko ne sama sana? Olen kuullut molemmat. Ne ovat melkein sama. Hella on vanhempi puhekielen sana. Liesi on yleisempi nykyään. Kumpaa tahansa voit käyttää. Sanat tulevat ja menevät. Kuin huoneet, joista joskus muutetaan pois. Antti, tämä ikkuna on oikeasti likainen. En tiennyt, kuinka paljon pölyä lasiin on kertynyt vuoden aikana. Niinpä. Helsingissä ulkoilma jättää aina pieniä jälkiä lasiin. Käytä mikrokuituliinaa, niin pinta tulee kiiltäväksi. Mikrokuituliina. Mikä se on tarkalleen? Se on pehmeä, tiheä kudoksinen liina, joka sitoo pölyn ja kosteuden hyvin. Sininen liina sinun kädessäsi on juuri sellainen. Ahaa. Eli sitten ei tarvita paperia tai sanomalehteä. Tämä yksi liina riittää. Riittää. Ensin pyyhit pinnan kostealla puolella ja sitten kuivaat kuivalla. Kuivata tarkoittaa, että poistaa kosteuden pois pinnasta. Hetki. Vau. Lasi muuttui heti kirkkaammaksi. Kiilto on todella hieno. Hienoa. Tämä puoli on vaikeampi minulla. Suihkussa on kalkkia kaikkialla. Kalkki? Eikö kalkki ole se valkoinen aine, jota laitetaan puutarhaan? Sama sana. Eri merkitys. Kalkki vesijohdoissa tarkoittaa sitä valkoista tai harmaata kerrosta, joka jää veden mukana suihkuun tai hanaan. Aivan. Näen sen lasin reunassa. Onko siihen oma puhdistusaine? Kyllä. Käytetään etikkapohjaista ainetta. Etikkapohjainen tarkoittaa, että aineessa on etikkaa, joka liuottaa kalkin pois. Tuoksuu vahvasti. Etikan haju on hyvin tunnistettava. Aivan.
Suomalaiset siivoavat usein etikalla. Se on halpa ja tehokas. Antti, muistatko, kun tulimme tähän kylpyhuoneeseen ensimmäistä kertaa? Olin niin innoissani omasta peilistä. Muistan. Sanoit, että ensimmäistä kertaa elämässäsi sinulla on oma peili omassa kodissa. Olit kaunis sinä päivänä. Kiitos. Olin samalla peloissani ja onnellinen. Vähän niin kuin tänään. Hyvää päivää, Anna. Tulen kuntotarkastukseen. Anteeksi, tulin hieman etuajassa. Hyvää päivää, Pirjo. Ei se mitään. Anteeksi, kädessäni on vielä hanskat. Hetki, otan ne pois. Ole hyvä. Ei kiirettä. Voin odottaa eteisessä rauhassa. Selvä. Antti on vielä kylpyhuoneessa, mutta tarkastus voidaan aloittaa. Hyvä. Otetaan rauhassa. Loppukuntotarkastus tarkoittaa, että katsomme nyt asunnon kunnon ennen muuttoanne pois. Saanko kysyä, miksi tulitte hieman etuajassa? Olen vain hieman jännittynyt. Edellinen tapaamiseni peruuntui, joten ehdin tänne aikaisemmin. Tämä on hyvin tavallinen tilanne. Ei ole syytä jännittää lainkaan. Kiitos. Olemme tehneet loppusiivousta koko aamun. Keittiö on melkein valmis, mutta makuuhuone on viimeisenä vuorossa. Sopiihan se hyvin. Aloitetaan eteisestä ja olohuoneesta. Ja makuuhuoneen voimme katsoa viimeiseksi. Selvä. Mitä te katsotte tarkalleen tarkastuksessa? Kätsyn seinät, lattian, ikkunat, keittiön laitteet ja kylpyhuoneen. Vertaan tämän hetken kuntoa siihen, missä asunto oli silloin, kun muutitte sisään. Entä jos jossain on jokin pieni vaurio, josta emme ole tienneet? Silloin kirjaan sen lomakkeeseen. Yhdessä katsomme sitten, onko se ollut jo alussa vai onko se uusi. Olette muuten ottaneet valokuvat alussa, vai mitä? Kyllä. Antti otti silloin paljon valokuvia. Hän sanoi, että ne ovat tärkeitä juuri tällaista hetkeä varten. Hyvä. Se helpottaa työtäni todella paljon. Aloitetaan. Käykää edellä, niin seuraan teitä huoneesta toiseen. Selvä, Pirjo. Tervetuloa sisään. Anna, tässä seinässä on yksi pieni naarmu. Aivan oven vieressä, noin metrin korkeudella. Voi ei. En ole edes huomannut sitä koskaan aikaisemmin. Onko se vakavaa? Ei ole vakavaa. Mutta minun täytyy kirjata se lomakkeeseen, koska teen sen kaikista vaurioista, vaikka pienistä. Mitä se tarkoittaa meidän vakuudemme kannalta? Joudummeko maksamaan tästä jotain?
Ehkä pienen summan, ehkä emme mitään. Riippuu siitä, onko tämä uusi naarmu vai onko se ollut tässä jo alussa. Miten me voimme tietää sen varmasti? Antti voi katsoa muuttohetken valokuvista. Jos kuvasta näkyy sama naarmu, se oli täällä jo silloin, eikä siitä vähennetä mitään. Ymmärrän. Mutta entä jos se on uusi? Kuinka iso summa siitä yleensä vähennetään? Tämän kokoisesta naarmusta puhutaan yleensä hyvin pienestä summasta. Vähän maalia ja vähän työtä. Se ei ole iso vahinko. Onko olemassa raja sille, mikä on normaalia kulumista ja mikä on vaurio? Kyllä on. Normaali kuluminen tarkoittaa pieniä jälkiä, jotka syntyvät tavallisesta asumisesta. Esimerkiksi vähän haalistunut maali tai pieni jälki lattialla. Eli vuokranantaja ei voi vaatia rahaa siitä, että huone näyttää asutulta. Aivan oikein. Sinun ei tarvitse maksaa siitä, että täällä on elämä jäänyt vähän näkyviin. Se on aivan normaalia. Kiitos selityksestä. Tuo helpotti oloani heti. Mennään seuraavaksi keittiöön. Haluan katsoa erityisesti lattian ja kaapit. Hyvä on. Antti, tule keittiöön. Tuo puhelin valokuvineen mukaan. Hetkinen. Tässä keittiön lattialla on tumma jälki. Se on selvästi suurempi kuin se naarmu seinässä. Niin, tiedämme tuon jäljen hyvin. Saanko näyttää teille jotain puhelimestani? Tietysti. Mitä haluatte näyttää? Otin tämän valokuvan silloin, kun teimme alkuvaiheen kuntotarkastuksen kanssanne. Päivämäärä näkyi puhelimen kuvatiedoissa. Näytäpä. Tämä kuva on otettu juuri sinä päivänä, kun muutitte sisään. Aivan. Ja jos zoomaatte tähän alakulmaan, näette saman tumman jäljen samassa kohdassa. Se oli täällä jo silloin. Olet oikeassa, Antti. Tämä on todella sama jälki. Sama kohta, sama muoto. Kirjasimmeko silloin tämän jäljen alkutarkastuksen lomakkeeseen? Hetki. Kyllä. Minulla on tässä se sama lomake. Olemme kirjanneet tähän pieni tumma jälki keittiön lattiassa kaapin vieressä. Hyvä. Eli se on dokumentoitu kahdesti, kuvana ja lomakkeessa. Tämä on juuri se hetki, johon alkutarkastusta varten tehdään. Olette tehneet työnne todella huolellisesti. Kiitos. Te itse opastitte meitä silloin niin hyvin, että tiesimme tehdä kuvia ja muistiinpanoja. Tämä jälki ei vähennä vakuudestanne. Voitte olla huoletta tämän osalta. Kiitos paljon. Tarkoittaako tämä, että muu osa lattiasta on hyvässä kunnossa? Lattia näyttää muuten todella siistiltä.
Olette pesseet sen huolellisesti. Tämä on reilu lopputulos. Reilu. Tuo on hyvä sana tähän hetkeen. Suomalainen järjestelmä yrittää olla reilu molemmille puolille, sekä vuokranantajalle että vuokralaiselle. Pirjo, vähennetäänkö meiltä silti rahaa siitä seinän naarmusta? Kyllä, siitä vähennetään pieni summa. Se naarmu ei ollut alkutarkastuksen kuvissa. Mutta me emme tiedä, kuka sen on tehnyt. Se on voinut syntyä huonekalua kantaessa, vaikka olimme varovaisia. Ymmärrän. Tällaiset pienet vauriot syntyvät usein juuri huonekaluja siirtäessä, eikä kukaan tee niitä tahallaan. Miksi siitä silti vähennetään, jos kukaan ei tehnyt sitä tarkoituksella? Koska järjestelmässä katsotaan, missä kunnossa asunto luovutetaan. Ei katsota, kuka tarkalleen aiheutti jäljen. Eli vastuu on aina vuokralaisella, vaikka vahinko olisi tapahtunut vahingossa. Niin se on. Mutta summa on hyvin pieni. Maalia, pieni hetki työtä, ja se on hoidettu. Selvä. On vaikea olla turhautumatta, mutta yritän rauhoittua. Se on aivan inhimillinen tunne. Moni vuokralainen tuntee samalla tavalla tässä hetkessä. Antakaa itsellenne lupa olla pettynyt, mutta muistakaa, että summa on todella pieni. Antti sanoi minulle aiemmin samaa. Yritän muistaa sen nyt. Olette toimineet aivan oikein koko prosessin ajan. Olette siivonneet hyvin, dokumentoineet huolellisesti ja tehneet yhteistyötä rauhallisesti. Kiitos. On hyvä kuulla suoraa palautetta, vaikka tilanne on minulle uusi. Suomalainen järjestelmä yrittää aina löytää tasapainon. Vuokralaista ei rangaista normaalista elämästä, mutta selvistä vaurioista pyydetään pieni korvaus. Ymmärrän nyt. Ei elämästä rangaista, mutta vaurioista korvataan. Tuo on minulle uusi ja hyvä ajatus. Hienosti sanottu. Mennään sitten viimeiseen vaiheeseen, avainten luovutukseen. No niin, Anna. Olemme nyt valmiit. Voit antaa minulle avaimet. Tässä on 3 avainta. 1 asunnon ovi, 1 rappukäytävä ja 1 kellarin varastokoppi. Kiitos. 3 avainta. Juuri oikea määrä. Tämä on virallinen avainten luovutus. Saanko kysyä vielä yhden asian? Milloin saamme vakuuden takaisin? Hyvä kysymys. Vakuuden palautus tapahtuu yleensä muutamassa viikossa. Tarkka aika on vuokrasopimuksessa, mutta yleensä se on noin 4–6 viikkoon. 4–6 viikkoon. Selvä. Millä tavalla raha tulee? Tilisiirtona suoraan teidän pankkitilillenne.
Tilisiirto tarkoittaa, että raha siirretään yhdeltä pankkitililtä toiselle. Minä muutan ulkomaille 6 viikon päästä. Mitä tapahtuu, jos raha ei ehdi tilille ennen sitä? Voitte käyttää suomalaista tilinumeroanne, vaikka olette toisessa maassa. Raha tulee sinne aivan normaalisti. Hyvä kuulla. Tilini on edelleen avoinna, kunnes pankki kertoo toisin. Lähetän teille myös sähköpostitse virallisen lomakkeen, jossa on tarkat luvut ja päivämäärät. Voitte tulostaa sen tai säilyttää sen puhelimessa. Kiitos. Onko jokin määräaika, jossa minun pitää reagoida lomakkeeseen? Määräaika tarkoittaa viimeistä päivää, johon mennessä jokin asia pitää hoitaa. Tässä se on yleensä 2 viikkoa lomakkeen saamisesta, jos haluatte huomauttaa jostain. 2 viikkoa. Sen jälkeen lomake on hyväksytty. Ymmärrän. Kiitos teille, Anna. Olette olleet erinomaisia vuokralaisia. Onnea matkaan ulkomaille. Kiitos teille, Pirjo. Kiitos kärsivällisyydestä ja kaikesta opetuksesta tämän vuoden aikana. Anna, kuulin, että te muutatte tänään pois. Halusin tulla sanomaan kunnolla hyvästit. Voi Maria, kiitos, että tulit. En tiennyt, miten löytäisin sinua kiireessä. Kuulin, kun rappukäytävässä kannettiin laatikoita. Olemme asuneet samassa rapussa vain vuoden, mutta sinusta tuli mukava naapuri. Kiitos. Muistan vieläkin sen päivän, kun tapasimme hissin edessä muuttopäivänä. Olin niin jännittynyt sinun kanssasi puhumisesta. Et näyttänyt jännittyneeltä. Puhuit kohteliasta ja selvää suomea heti ensimmäisellä kerralla. Sisältä se ei tuntunut siltä. Mutta sinä olit kärsivällinen ja se auttoi minua. Toin sinulle pienen lahjan matkaan. Se ei ole iso, mutta ajattelin, että se on hyvä muisto Suomesta. Saanko avata sen? Avaa ihan vapaasti. Se on minun oma leipä. Leivoin sen tänä aamuna sinun matkaasi varten. Maria, sinä leivoit minulle leipää tänä aamuna. Tämä on liikuttavaa. Suomessa on tapa, että matkalle annetaan leipää. Se tarkoittaa, että sinulla on aina ruokaa ja että sinut muistetaan kotona. Kotona? Tämä on ollut minun kotini Helsingissä. Vaikka tulen takaisin vuoden päästä, tämä rappu on jo nyt erityinen paikka minulle. Olet aina tervetullut kahville, kun palaat. Minä asun samassa asunnossa edelleen. Oveni on 5. kerroksessa, numero 22. Muistan sen. Lupaan tulla käymään, kun palaan Helsinkiin. Onnea matkaan, Anna. Pidä huolta itsestäsi. Ja muista käyttää suomeasi, vaikka olet ulkomailla. Lupaan. Kiitos kaikesta, Maria. Nähdään vuoden päästä. Anna,
Istutaan hetkeksi tähän laukun päälle. Minulla on yksi asia kerrottavana sinulle. Sinä olet ollut salamielinen koko aamun. Mikä se asia on? Saanko näyttää sinulle yhden sähköpostin? Se tuli minulle eilen illalla, enkä kertonut siitä vielä, koska halusin valita oikean hetken. Sähköposti? Kuka sen lähetti? Sama yliopisto, johon sinä olet menossa vuodeksi ulkomaille. Heidän kansainvälinen toimistonsa lähetti tämän viestin. Mutta miksi sinulle? Sinä et hakenut sinne, vai mitä? Hain. 6 viikkoa sitten. Hiljaa. Enkä kertonut sinulle. Hain yliopiston tutkijavaihto-ohjelmaan. Vain vuodeksi. Antti, mitä siinä viestissä lukee? Anna, minut on hyväksytty. Lähden samaksi vuodeksi samaan kaupunkiin kuin sinä. Hetkinen. Olenko ymmärtänyt oikein? Sinä tulet minun kanssani. Tarkoittaako tämä, mitä minä luulen sen tarkoittavan? Tarkoittaa. Emme erkane vuodeksi. Lähdemme yhdessä. Olemme siellä yhdessä. Ja tulemme takaisin yhdessä. Voi luoja. Miksi et kertonut tästä aiemmin? Olen itkenyt monta yötä siitä, että joudumme olemaan erossa vuoden. En halunnut antaa sinulle toivoa, ennen kuin tiesin varmasti. Hakemus oli kilpailtu, enkä tiennyt, pääsenkö sinne. Sinä saksalaiselle järjellinen, suomalainen. Etkö ymmärrä, että toivo olisi auttanut minua nukkumaan paremmin? Anteeksi. Mutta nyt sinä saat tietää sen hetkellä, kun astumme ulos tästä asunnosta. Tämä kotimme päättyi tänään. Mutta meidän yhteinen tarinamme jatkuu. Antti, minulla on äitisi rintaneula tässä taskussa. Hän sanoi, että se annetaan vain silloin, kun ollaan varma. Äiti tiesi. Hän tiesi tämän jo silloin, kun antoi sen sinulle. Hän tiesi, että lähdemme yhdessä. Mistä hän tiesi? Sinähän et kertonut hänelle. Kerroin. Vain hänelle. Pyysin häntä pitämään salaisuuden. Hän halusi siunata meidät rintaneulalla, ennen kuin sinä saisit tietää viestin.